Joo, valtion osakevarallisuus vuoden 2019 alussa oli suurin piirtein 34 miljardia euroa arvoltaan. Tämä on merkittävä varallisuus sitten kunkin kansalaisenkin taholta. Meillä on 5,5 miljoonaa osakkeenomistajaa, voidaan sanoa valtion osakevarallisuudessa. Ja tämä on kutakin kansalaista kohden noin 6000 euroa. Nelihenkiselle perheelle tämä valtion osakevarallisuus on 24 000 euroa. Omaisuustulot ovat suurin piirtein 2,2 miljardia euroa ja niitä käytetään eri tarkoituksiin. Esimerkiksi työttömyysturva on saman suuruinen erä valtion budjetissa. Kaikki nämä rahat menee valtion budjettiin. Ja sitten jos katsotaan yksittäisen perheen näkökulmasta, niin sittenhän se tarkoittaa sitä, että yksittäiselle perheelle se on noin 1000 euroa vuodessa tämä omaisuustulo. Valtion omaisuudessa ensimmäinen ylinpäätöksentekijä on eduskunta. Seuraavana tulee valtioneuvosto, joka päättää sitten osakemyynneistä. Sitten yksittäisissä yhtiöissä valtio-omistaja on edustettuna yhtiökokouksessa ja yhtiökokous sitten valitsee hallitukset. Ja sitä kautta nämä hallitukset tekee siellä sitten näitä päätöksiä, jotka liittyy yhtiön liiketoimintaan.